Tapio T. Terve, moro, hei! Tänään ajetaan Ralehki op Soitemelk maantie kilpapyörällä. Perinteinen Budumin lenkki. Mukaan hyppää pyöräilevä ystäväni Mikael. Tuosta muutaman kilsan päästä aiomme tavata Kehätien ja Vihdintien risteyksessä Mätäojan nurkilla. Tämä on samalla 2 tonnin kahvilenkki. Jos kylmästi ajatellaan kalenterivuotta, niin nyt on sunnuntai elokuun 31. Sitten kun tämä kuukausi päättyy, alkaa syksy. Vähän on tämmönen jotenkin syksyinen ilmakin tänään. Tämmönen ei oikein saja eikä paista tyyppinen sää ja ajokeli. Sillä hieno päivä. Maaliskuun 9. alkaen. 2 tonnia ihan justiin täynnä. Pullakahvit tänään sen kunniaksi ja hyvää ajoa. Tervetuloa kyytiin. Seitsemän kilsaa menty ja jalat alkaa pikkuhiljaa lämpenemään tälle suoritukselle. Päivän lämpötila jotain 17. Keskinopeus 17,9. Silloin mulla on asiat hyvin. Pyörälenkillä keskinopeus on sama mitä päivän lämpötila. Tietysti jos se on miinusmerkkinen talvella, niin sitten pitää vähän miettiä. Onko myös keskinopeus miinusmerkkinen? Voiko se olla? Huomenta! Me tuossa pohittiin sitä, että jos keskinopeus on negatiivinen, niin saatiin Mikaelilta vastaus. Silloin pitää polkea taaksepäin. Tarvitaan fiksi. Sitten jos se on plusmerkkinen, niin silloin mennään eteenpäin. Kyllä. Kyllä sitä monet osaa eteenpäin ajaa, mutta ajappa taaksepäin. Niin. Kuka on eka, joka polkee ruskaa fiksillä takaperin? Peruutuspeilistä. Hyvin kypsynyt. Onko tämä vanha Vilja makasiini? Prosentin nousua ja vaihteita vielä jäljellä kevyempiäkin. Vasempaa. Tää on vähän paha risteys, kannattaa tarkkaan. Joo, ajaa tarpeeksi pitkälle. Niin. Tässäkin jotain nostalgista tunnelmaa tässä vasemmalla. Joo. Vanha rakennus ajaa Heppatallin virkaa. Kaksi tonnia täynnä. Yli 10 kilsaa sitten. 1985 kilsaa oli se totaali Ralehkilla alkaen 9. maaliskuuta, kun lenkille starttaili. Nyt on 24. Eli se tarkoittaa sitten, että 2009 kilsaa. Oli vakaa aikomus tuossa automuseolla vetää 2 tonnin kahvit, mutta kello 10:15 ja se aukeaa 11.
Pakollinen pyöräily, vlogi, draama, saadaanko kahvia? Jos automuseo on kiinni, seuraava stoppi Pirttimäki. Siellä on portti kiinni, eipä mennä. Onko se kiinni? Mikäs sitten? Pempöyle ST1. Meillä oittaa tuossa vielä. Varttitunti ajettu automuseolta, kello on nyt 10.30. Oittaa buffet aukeaa 11. Onko se sitten Pempöyle ST1 seuraava? Mä katsoin, että tuo Pempöylin kahvitupakin, niin se ei taida olla tänään auki. Olikohan vasta maanantaina? Ihan höyryä heittää tätä randopaidaalta. Oispa kahvia. Se kahvi on tuolla kiviseinien sisällä ja ovet on lukossa. Ja minä en ole murtovarassa. Siispä 2 tonnin lenkki jatkukoon. Joo. Hyvä, hyvä. Mä muistin, että sulle piti mainita, että saatetaan tänään nähdä pyöräilijöitä täällä päin. Päästikö kisaa katsomaan? Komeen näköistä. Joo. On se aina sillä, kun isompi lauma menee sakkia, niin siinä on juhulan tuntua. Me ollaan mukavasti munkkikahvilla täällä Pempöyle ST1. Siellä saattaa etäällä näkyä Helsinki Granfondolaisia. Nyt on tämmönen kuntosarja, kun on sen verran maltillinen vauhti. No tämä kyllä, tiedätkö, kisakatsomoiden kisakatsomo. Kyllä. Kyllä mä Pohjois-Karjalan saunassa istuskellessa mietin, että pitäisikö tänään lähteä tuo polkemaan kälviä. Mä sitten laitoin etusijalle, mutta kälviä jäi väliin. Terveisiä kälviäläiset, toivottavasti siellä on ollut hyvät. Mikäs se oli, Arvon kuntoajo ja Gravel Adventure. Otetaan ensi vuonna uusiksi. Kiitos sinä edellä ajava, joka oikealle käännyt. Meillä oli mukava juttu tuokio Pempöyle ST1 pihalla kahvitaukomme päätteeksi. Seuraamme Kehätie numero 3 hyvän munkkikahvipaussin päätteeksi. Kello on 11:30 suurin piirtein. Kotiin tulo aikaan monta tuntia. Ja mihin tällä Puudumin lenkillä vielä innostuu? Otetaanpas muutaman kilsan bonuslenkki, mikä tuo meidät tähän samaan kohtaan. Ahaa, se kelepaa. Käännetään seuraavasta oikein. Selvä. Tämä näyttää tutulta tieltä muuten parin vuoden takaa. Mä luulen, että olen tästä ajanut. Joo, tää on tie. Joo, olikohan se, kun mä tulin Kirkkonummelta päin ja kauhea sateinen päivä. Tässä on hauska, kun tää on tässä kehän varrella ja sitten tää on kuitenkin ihan niinku maaseudulle tuli. Joo. Niin ne on niitä urbaaneja salapaikkoja, niin kuin tapaan sanoa. Tiepyörän mukaan sen takia, että kun siellä syötteellä on se Suomen pisin päällystetty nousu. Joo. Ja se meidän hotelli oli siellä huipulla. Joo. Niin mä kävin siellä vetämässä pikkusyötteen ja isosyötteen. On se kova. Mäkin jostakin mäkileiristä joskus haaveillut. Lähiöseikkailuja 52 kilsaa. Puudumiossa ajettuja ajat sitten. Ja Kehätien varressa käyty vähän paikallinen maalaistie bongaamassa ja saavuttu tosiaan sen jälkeen lähiöihin. Mikael ajelee kotiin, viimeistä yhteistä tämmöistä taivalta tässä vedetään ja itsellä vielä jalkaan riittää, niin sitä ei tiedä. Jos jotain vielä tähän keksin näiden yhteisten kilometrien päälle.
Kiitos ajoseurasta tänään. Kiitos itsellesi, oli oikein lysti. Oikein lystikäs jatkettu Buudumin lenkki. Eli sinä käännet nyt oikealle ja minä käännyn vasemmalle ja me sanotaan heippa. Heippa. Heippa, minä jatkan 3-numeroiselle. Mukavat päivän jatkot. Käänny sä ensin, niin minä käännyn sitten. Kiitoksia tossa. Kiitos. Palataan asiaan. Morjes. No niin, sitten temppu numero 2. Seuraa kehätietä numero 1. Yllättävän pitkälle kyllä pärjäilee aamupalalla, munkkikahvilla, pannaani, mehu, vesi. Mukava ilma ajella, lonkero harmaa keli. Ihan hyvä. Mikaelin kanssa sitä tuossa puheltiinkin ennen kuin yhteinen taivaalla tällä lenkillä päättyi, että vauhti on ollut semmoinen sopiva reipas brevettivauhti. 200 tulee aina ajeltua semmoista mukavan reipasta vauhtia. Ehkä vähän napsun verran kovempaa, mitä ajelisi yksin. Sitten pidettiin ihan törkysen pituinen kahvitauko. Mutta katseltiin kuitenkin, että jos tämä olisi brevetti, me oltaisiin kuitenkin oltu niillä nopeuksilla hyvin aikarajoissa. Että semmonen, jos kaipaa brevet-tyyppistä ajoa sunnuntai-lenkikseen, tämä on palvellut sitä tarkoitusta oikein hyvin. Nyt sitten itse tässä vielä menen vähän purjeet ylhäällä ja katso mihin tuuli minua kulettaa. Ollaan maisemissa, mistä moni pyöräilyreissuni starttaa. Nyt on 74 kilsaa mittarissa. Tässähän on suorastaan pyöräilytapahtumaan tuntua, kun ensin ajelee ystävän kanssa ja sitten saakin jostain päähän sen lisää kilometriä raapiessaan lähteä katselemaan minkälainen meininki Helsinki Gran Fondon pelipaikoilla on. Pysähdyn tähän huoltoaseman pihalle mehuhömpsylle, jos minä jotain vaikka näkisin. Jos ei näy ketään, mä jatkan matkaa. Autoja näkyy olevan. Pääsee näköjään katsomoonkin. Käydään vähän palloilemassa paikalla. Tuolla järjestelytahon ihmiset toisille jutteli, että pitkä matka saapuu tänne puolen tunnin päästä, mutta mä luulen, että mulle vähän tässä syyssaatteessa saattaa tulla kylmä, jos mä jään puoleksi tunniksi seisomaan. Ehkä parempi jatkaa matkaa, mutta hyvää Helsinki Gran Fondo ja kiva kun järjestätte. Nyt tässä saisi spontaani idea, että kun tähän Pohjoispaanan lieppeille saavutaan, niin voisi käydä tänne kaupunkiin päin ajamassa vielä pätkän ja sieltä sitten maaliin. Niin eiköhän siinä ole mulle Gran Fondon verran höntsäsunnuntai 100 kilsoja. Olko se minun Gran Fondoni tänne? Kohta 90 kilsaa täynnä. 5 tuntia 12 minuuttia. Suklaapatukan söikö rupes vähän jo kroppaa sanomaan, että nyt piettää saada sokeria. Sokeria saatiin, mutta jos tästä pitäisi vielä jatkaa 100 asiaa päälle, niin nyt olisi sen makkarakeitoa aika. Piti yksi puhelu jäädä tähän puhumaan. Sama juonne mehut loppuun. Noniin, nyt ei ole enää yhtään evästä. 4 kilsaa vielä. Nyt on 5 tuntia 48 minuuttia. Kello pyörinyt. Voisi pitää puolen tunnin ruokabreiki ja periaatteessa jatkaa veivahaa siihen perään toiseensa taas, jos sellainen päivä olisi. Se voisi mennä 6 tuntiin tai vähän alle. Mitä väliä sillä on, mutta mulla rappaa nyt jalka. Eka kerta tälle päivälle. Päästiinhän vielä kävelemäänkin. Ai vitsi. No mutta hei. Jos sä elit satasia, pistä ihmeessä
mehusi suoloja ja siripiriä. Alkavan krampin keskellä kesäsateen alla. Hyvä ystäväni, kiitän sinua tämän videon katselusta, joka päättyy kramppitunnelmiin. Toivottele iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takkuu varmasti varustaudutaan seuraavalla kerralla jossakin joskus sillä tavalla, että satasen jälkeen ei kramppaile. Pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. 400 metriä vaille. Ja tämä ei jää tähän. Kyllä me katsotaan, kun se 100 tulee täyteen. Minä en luovuta. Pyörän jäljet tästä menee, siksi menen minäkin. Kiitos kun olit mukana. Heippa!